Samoin kuin ehdollisen todistuksen periaate, niin epäsuoran todistuksen periaate ei ole samantasoinen päättelysääntö kuin kaavamonisteessa modus ponens ja tollens ja niin edespäin. Tämä on metatason periaate. Ja tämä on erittäin tärkeä periaate ja tämä myöskin nyt sitten vastaa niin kuin arkista ajattelua melko lailla hyvin tietyssä mielessä. Ja johdantona tähän päättelyperiaatteeseen voisi niin kuin arkisen esimerkin esittää. Jos ajatellaan, että ollaan tekemässä jotain päätöksiä jostain aiheesta ja sitten pohdimme erilaisia vaihtoehtoja, että mitähän voisimme nyt sitten tehdä jossain tietyssä tilanteessa ja sitten mietittäisiin erilaisia ratkaisuvaihtoehtoja annetussa kontekstissa tiettyjen lähtökohtien vallitessa, niin aika usein se päättely etenisi jotenkin siihen tapaan, että otettaisiin jokin ehdotus käsittelyyn ja mietittäisiin, että mitä siitä seuraa. Ja annetussa kontekstissa tai ympäristössä tai lähtökohtien vallitessa, niin usein käy niin, että jostakin ehdotuksesta seuraa ristiriita tai epätoivottu lopputulos. Ja sitten mikäli näin käy, niin sitten hylkäämme sen ehdotuksen epäsoveltuvana. Eli päätämme olla tekemättä sen ehdotuksen mukaisesti. Ja tämä epäsuora todistus sitä vastaa tätä ajattelutapaa tietysti vähän striktimmässä mielessä. Lyhyesti siis sanoo tämä päättelyperiaate, että jos sitten annetuista premisseistä ja sitten negaatio X-lauseesta seuraa ristiriita, niin ajatellaan, että näistä annetuista premisseistä sitten seuraa X. Eli tätä käytetään nyt sitten semmoisessa tilanteessa, jossa todistettava lause X lähtien jostakin premisseistä ja sitten tämmöisen todistustehtävän tapauksessa riittää, että osoittaa, että tämän X:n vastakohta johtaa ristiriitaan. Ja tämä ristiriita voi olla mikä hyvänsä lause, kun se on muotoa Y ja negaatio Y. Se voi olla aivan mikä tahansa ristiriita. Ja tästä nyt sitten kurssin aikana tulee esimerkkejä, useita esimerkkejä. Aloitetaan nyt seuraavanlaisella esimerkillä. Tässä on todistettu
syllogismi päätellä lauseen T, joka puolestaan sitten sopii modus ponenssin kaavaan yhdessä lauseen 4 kanssa. Saamme lauseen S. Ja tämä S-lause sijoitettuna modus ponens kaavaan yhdessä premissin 3 kanssa tuottaa meille negaatio B. Ja tässä huomaamme sitten, että meillä on kontradiktion tai ristiriidan ainekset